Jes kaikki, mä oon Backpack ja nyt ois vähän vuorossaista peliä kuin Carried Away. Eli tää on tämmönen lumihiihtohissi niin kuin näkyy ja mun pitää säädä tätä hissiä siten, että nää ihmiset pääsee tuolta hissistä ylös. Mutta. Mä en sitten tiedä sitä, että oha. Tämäpäs on interesting. Mä en tiedä, mitä mä teen täällä. Liikkeelle. No näyttävästi se menee tonne ylös, vaikka tuossa on tommonen ihmeellinen hökkylä mulla. Se toimii, hip hip hurray. Kaikki ihmiset pääsevät turvassa ylös asti. Jee. Eli. Okei. No sitten next level. Eli se ois tuo. Kyllä vain, minä olen aika hyvä rakentamaan. Olen pelannut paljon Britkeä ja sun muita sillanrakennuspelejä, joten tämä on vanhaa heinää. Okei, suletaan ohjeita, eli täältä saadaan vähän puuta. Sitten me laitetaan tähän puuta, sitten me laitetaan tähän puuta, sitten me rakennetaan tällainen, sitten me tehdään tällainen. Sitten mun pitää vetää tämä puu näin ja sitten näin, okei. Ja sitten me laitetaan tähän ja tähän. Okei, enköhän mä opin näitä. Okidoki, let's go. Tää näyttää samalta kuin äsken, ei tässä on mitään probleemaa. Tänne menee vaan 3 ihmistä. No kyllä on kuollut. Kuollut mäki, kun sinne menee vaan 3 ihmistä. Vissi joku vähän lässyllään mäki, koska kaikki haluaa huikeisiin mäkiin. Ja meet sittenkin sen hippipuri oikein kultaista. Ja siellä ei laskeekin sitä mäkeä. Okei. No sit mennään tonne mäkeen. Jos tässä olisi vähän enemmän haastetta kuin tuossa. Joo, se ei nyt oikein näytä okeilta, joten ehkä me... Eikä me korjataan se. Saanko mä korjata sen? Noin, ja sitten... Miksi sä opetat mua koko ajan? Kyllä minä handlään nämä hommat. Sitten puuta, sitten näin ja näin ja... Tämä näyttää hyvin omituun. Sitten näin, näin, näin. Okei, tämä mies tuli nälkäiseksi ja nyt hän lähtee pois ja tuosta on delete ja sun muuta. No, eikä mä rakennan tänne jotain hyvin omaa. Mä en kyllä tiedä, mitä mä rakennan tänne. Mä rakennan tänne hiihtohissi, mitä jo ennen nähty. Uskokaa pois. Tällaisia hiihtohissejä ei ole ennen nähty täällä päin tai oikeastaan missään päin. Nyt se on kestävä. Sitten me laittaa tänne näin. Älkää huoliko ihmiset. Tämä on kestävää kamaa. Luottakaa minuun. Okei, mun pitää vieläkin rakentaa näitä puita. Tää näyttää kauhealta. Ei kun jaa, en mä tarttekaan sitä. Okei, eppäpäp. Sinä et mene sieltä, sinä menet sieltä. Ja noin! Oletteko valmiit tähän huikeaan? Kukaan ei loukkaantunut tässä kokeilussa. Kattokaa nyt, mitä onne... Man down! Stop! Okei, tässä on ongelma tässä näin. Jos sinä pääset tästä, niin mä nauran. Ne ei kyllä välttämättä pääse tästä. Oh my. No, kokeilkaa tyypit. Oh my god. Älkää kokeilko sittenkään. Nope! No niin, se pysyy pystyssä. Tosi toi 6. Toi 6 tekee meille nyt ongelmia. Täältä pitää nostaa. No niin, perfecto! Tämä on täydellistä. Ne pääsee nyt tässä 6 yli. Oi. Mun ihmerakennelma toimii. Perfecto! Täydellistä. Nämä pääsevät tähän hienoon mäkeensä ja meitsi pääsee kentässä eteenpäin. Toi 6 raukka sai vähän hittiä, mutta hällä väliä. Mä sain kaikki turvallisesti perille. Täydellistä. No niin, sittenhän minäkin. Ja sitten tänne. Toivottavasti tästä... Oh my god. Ahaa, siis munko pitää... What? Mun pitää ohjata ukkoa. Eli S on matalas ja sitten V on ylös. Okei. Okay. Hui!
Oh my! Mä tein kunnon valtiin siellä, mutta mä tein sen. Jee, se oli aika omanlainen. Nähään sä läkiit. Lisää noita lasketteluja. Oi ei, taasko sinä? Nytkö sä tuit ruokataan silleen? Ei, sori kun mä jätin sut yksin. Mitäs täällä? Se on se sininen tähti. Okei, joskus näitä pitää kuljettaa, että pääsee leveliin läpi. Not nice. What is this? Täällä näkyy nää objektiivit. Oh no. Tossa on kivi, not good. Tohon tulee toi ja sitten vedetään tää naru. Naru vedetään ja näin, hoplaa, kokeillaan. You can do it! Oh, siellä on kuusi, mä huomasin se vasta nyt. Voi ei, Tohelo! Et toi tosissasi, että sä osut siihen varpaallas ja kaadut alas. No kokeillaan uuden, että se on aavistuksen ylempänä. Please, älä osu siihen kuuseen. Hyvä. Nyt näyttää hyvältä. Me taas on päästy tätä lähimmän hirviöllä läpi. Mikä ihme toi on? Siellä niinku... Mä en edes tiedä, mitä tossa tapahtuu, joten ehkä ei edes kommentoida, mitä tossa tapahtuu. Tää on niinku... Tai jotain superomitusta. Mikä toi ääni on? Ne menee laskettelemaan, kuulostaa siltä, että... Ooh, nice! Se oli muka näin hyvä! Okei, ehkä nämä hirviörakennelut on aika perfektoa tämän pelin mielestä. Painakaa teki sitä mattia, jos on seidän mielestä perfektoa. Uusi mappi. Tämä ei näytä hyvältä. Taas tämä missä meidän pitää tehdä hyppyri tolle suksilla laskittelijalle. Oh my god. Okei. Eli... Miten mä teen se? Näin. Sitten mä teen näin ja näin. Onpas pientä. Minä haluan nähdä isompia. Sitten tähän laittaa tää tukipylväke. Sitten se laittaa tänne näin. Ja sitten se laittaa tänne näin. Ja sitten vielä näin. Ja sitten vielä kerran näin. Ja vielä näin. Ja lyödään vetoa, kun mä tutorialin jälkeen teen näin, niin se ei onnistu näin hyvin, vaan mun pitää tehdä jotain superhirviöitä, että No niin, laske ystäväisen, ja pitääks mun painaa teitä alaspäin? Mun pitää ilmeisesti painaa niitä alaspäin, vai? Kukaan ei saa tähteä. Hei, kukaan ei saa tähteä. No ihan sama, mä en saa tähteä, mä pääsin kentän läpi. Mikä tämä on, what? Okei. Tehdään sitten ekstra... Ei tällä tehdä ekstra korkeutta. Tehdään ekstra korkeutta tähän näin. Ja sitten mitenkä se meni? Tähän näin ja näin ja sitten näin ja sitten näin. Ja sitten vielä kertakielo päälle näin ja vielä niinku kertakielo päälle näin. Ja ehkä se nyt toimii. Oh my god. No kyllä se näyttää toimivan. Jee, mä sain sen tähden, hippipurei! Toi itse asiassa toimi toi mun hyppyri. Jodi, ja sit meillä olisi täällä taas näitä. Näitä on tosi paljon, sit näitä kivoja on niin vähän. Tai no, nää kaikki on kivoja, mutta saisi olla vähän enemmän noita niinku lasketteluja. Onks tosissas? Ei, nyt meillä on taas tutoriaali täällä näin. Ihan mukavaa, niin mä saan taas vähän kerrata, miten näitä mukaan rakennetaan tukeviksi. En mä saa... narua. Nyt meillä tuli joku narujuttukin tänne mukaan. Okei, mitä tää naru niinku jelppaa meitä? Se on narua. Eihän naru pidä mitään. Siis oikeestiko tää naru pitää meidät mukaan elossa? Mä en nyt usko tätä touhua. Peliseni. Miten, millä logiikalla tää naru pitää tän niinku ton ylhäällä? Jos mä tekisin tän ilman tutoriaalia, toi notkahtais heti kasaan. Samoin tuo ja tuo. Ei ne pysyis noin. Tää peli on tahallaan tehty niin, että tutoriaalissa kaikki toimii, mutta sitten ei tutoriaalissa mikään ei toimi. Ja mä sain kuitenkin, no tää on tutoriaali, joten no. Tietenkin mä sain kaikki tonne, mutta tätä voi liikutaa näin. Joo, siinä oli punainen. Miksi se on punainen?
Oho, miten paljon alueita! Oh my! Mä luulin, että tää oli vaan tässä, mutta täällä on vaikka kuinka paljon alueita vielä jäljellä. Otetaan vielä tää tänne, tää vaikealta, koska me oltiin äsken vasta tutoriaalissa. Nyt alkaa vasta tämä... Mitä tää kestää? Oh, se kestää! Mitä ihmettä? Harvinaista, mun rakennelmani kestää! Mitä ihmettä se kestää vieläkin? Onko tämä unta? Onko tämä ihme? Se kestää! Mitä ihmettä? Tää on oikeesti harvinaista. Miten se kestää? Yleensä se löhästää tossa vaiheessa. What? Mitä mä tein oikein? Mä tein nyt jotain oikein. Mä en tiedä. Kai mä tein jotenkin noin tukipylväät oikein, maybe? Toi on koukuttavaa peli. Mä en tiedä, mikä tässä on. Tää on todella koukuttavaa. Hei, se on taas laskettelija. Oi, mikä määrä mitalleja. Sitten me päästään... mennään tonne. Toi on jyrkkämäki. Mä oon aika hyvä tekee näitä eihän tää olisi jyrkkämäki. Minua huijattiin juuri. Tämä ei ole jyrkkämäki. Oi ei. Tää on... Oh, what? Ootteks... Tämä hirviö tulee kyllä kaatumaan. Tää... Se pysyy pystyssä. Mitä ihmettä? Oi oi, mä oon niin happy, kun se pysyy pystyssä. Mä en tiedä miten, millä logiikalla se yhtäkkiä pysyy pystyssä. Aiemmin rakennelta ei oo pysynyt pysty. Pysyykö se vieläkin pystyssä? Oh, se pysyy vieläkin pystyssä. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Pysyykö se mukaan vieläkin pystyssä, kun mä laitan tän tänne? Jos se pysyy pystyssä nyt, niin mä ihmettelen. Se pysyy pystyssä, mitä? What? Sinne meni se pystyssä pysyminen. Eikö meidän pitää tukea tätä vähän? No, ei hättiä mitään. Nyt se varmaan pysyy pystyssä. Ehkä. Toi nyt vähän heikolta. Toi vilkkuu keltaisena. Please, pysy pystyssä. You can do it. Tähti? Tähti? Mä en saa sitä tähteä. Oh my. Mä en sitä tähteä. Mun pitää nostaa. Mun pitää jotenkin saada nostettua tätä. Please, kestä. Meidän pitää saada tuo riivaton tähti. Oh! Se ei kestä. Jos mä joskus suunnittelen hiihtohissiin, niin mä sanon teidän omaksi turvallisuudeksi, että älkää ikinä menkö mun tekemään hiihtohissiin, koska... please, kestä. Nyt se näyttäisi kestävän. Huh, hei, me saatiin tähti ja uii, miksi se menee lujempaa? Se on tommonen mäki ja se menee noin hitaasti. No, me onnistuttiin tässä. Tämäkin hirviö pysyy ehjänä pystyssä. Täydellistä. Tässä on todella mukava musiikki myös tässä pelissä. Bem, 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 bedem, bem. No niin, ja se on läpi. Perfecto. Jos me voitais mennä... Nää kaikki on näitä hissejä. Mennään vaikka tonne. Mä haluaisin jotain laskettelua tai jotain. Oho. Miksi tossa on tykki? Minkä takia tossa on tykki? Eikö se ole vaarallista, että täällä on tykki ampumassa meitä, kun meitä laittaa ihmisiä laskemaan täältä alas niin kuin turvallisesti? Yhtäkkiä täällä on joku tykki räimimässä mun laskettelijoita silleen. Tänne pitää tehdä aika korkea, koska tossa on toi kuusi. Kuka on istuttanut kuusia tänne? Tää on tietenkin tää on rinne, mutta silti kuka istuttaa kuusia keskelle laskettelurinnettä? Kää pitää olla viisas henkilö. Kestääkö toi? Oh my god, se ei kestä. Sitten operationilla on myös kaikkea lankaa ja kaikkea, mutta mä en käytä sitä. Minkä takia mä en käytä sitä? Kokeillaan kestääkö sen vielä. Mitä tuolla tapahtuu? Toi on näyttänyt hyvältä toi äskeinen. Oh no, mä en tiedä mitä siellä tapahtui, toi katkes. Nyt en tässä ole vaan mitään ongelmaa, ylläri pylläri omituista. Eli, hän lentää väärään suuntaan, rip. Okei, eli nyt tämä katkesi, voi hyvää päivää. Jos ei nyt kestä, niin mä en tiedä koska se kestää ja mitä se kestää, mutta jos nyt... ei kestä, niin sitten se ei kestä ikinä. Se näyttää vähän siltä, että se ei ole kestämässä, mutta ihan sama. Se saa nyt kestää. Jos se vaikka nyt kestää, se meidän rahamäärä on aika punaisena, mutta oh my god, ei, se ei kestä. Entäs nyt sitten ei.
Jos nyt toimis, maybe. No ei tietenkään. Oh my god, mä en tiedä, mä en jaksa kokeilla tätä joskus toiste. Tää jakso tältä erää tässä, toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa se mätin näpelää. Jos te tuskanoa, muistakaa painaa tilausnappulaa. Ja mennään taas ensi videolla ja episodeissa tältä erää. Moikka!